Sitten kello alkaa olla 7.15 vuoroon koelähtö, mukana yksi valjakko, eli käsielman mukaisena. Numero yksi matkaan Drowsy Ilkka Korpi. Koelähtö. Valmis. Yksi, kaksi, aja. Lähtö hyväksytään. Avauspuolikas 27.7. Tuhat metriä 23.6. Kolmas puolikas 21.7. Ja koelähdössä viimeiset 500 metriä aikaan 25.0. Alustava aika koelähdössä 23.4. Näin koelähtö ajettu rata avautuu.